No niin. Kyllä. Tänään on tullut käytyä tuossa aamupäivästä kävi yhden sillan koettamassa kalassa. Ei mitään. Vähän on liian kova virta siinä, että ei kala siinä pahimmassa kuhaa ja nuokkaa viihy, että ootella sitä, että missä vaiheessa rupee näpsimään. Ja ennen kaikkea sitähän minä nyt ootan sitä tässä pennevesille, että se on se, että tähän siihen asti se on tämmöstä näpertämistä. Näpertämistä niin sanotusti. Meikä on tässä aaton siipuu hommissa. Minä imurron aaton. Sitten pitää sitä matot tuosta. Tuossa mulla on painepesuri. Pestää matot. Noi. Siinä on kätevä pikkunen painepesuri, niin tuolla on hyvä aato pestä venneet. Veneen aina traileri vettä tähän ja kuka sillä soittaa. Halo. En vielä. Jaa. Joo, tulee, niin no, tulee. Minä tulen nyt. Joo, hei. Emäntä enää aie, kun sillä on niin paskanen tulla siinä niin aatolla. Mitä lie kurroa siinä? Mitä lie kurroa lasissa? Se on jotta pinttynyt niin pahasti, että en tiedä. Joo, arvatkepa mitä se on ollut. Mitä se oli siinä tulla siis? Emäntä sanoi, että ei millään. Se on maalia vittu. Se on jossain räästä alla pitänyt jossain ihmepaikassa aattossa, niin maalia oli tippunut siihen. Mistä lie vittu tippunut siihen tuulasille, niin minä, että kyllähän se siitä lähti, kun penso lyöpi. Pensalla lähti, kun valeli niin pois. Niin pensahan on siitä hyvä, että jos haluaa aatostakin tarkistaa, että mihinkä on paikkamaallaksia tehty, niin pensonakko, niin ruppee maalit valumaan vittuun sitä aatosta sen jälkeen. Jos on vieläkin vejetty jolla pielen, niin ja lakka jos ei ole pinnassa, niin maalin nakkoo siihen, niin se sullaa pois se maali siitä. Oho. Ja vielä tuossa illasta käyn koettamassa yhdessä paikassa heittelemässä. Ja monihan on tuolla kommenteissa, kun niillonkin kommentteja kahtoo, että ei niillä tule sinne julkiskalakissa, niin tänään on viimeis niillä ollut yhteydessä minuun ja kysynyt, että mikä on aikataulu, ja minä sanoin niillolle aikataulu, että milloin minä olen Lempäälässä, ja kyllä niillä tulee julkiskalakissa. Se olisi ihanteellinen, olisi se, kun niillä ja minä otettais kaksosvoitto. Mulla on ihan sama kummin päin mennyt, että onko Niilo ykkönen ja vai minä ykkönen ja toinen kakkonen. Mutta kaksosvoitto, kun otetaan Niilon kanssa, niin se on se ihanne. Pitää Niilon kanssa vielä nää perjantai-illana reenata vähän. Merikarvia joella, niin vähän reenattaa. Näin nikkästi. Niin. Jos me se pohemia, mikirotta ja pikkukatti päihitettäisiin Niilon kanssa, niin se on se paras tilanne. Mutta nyt on Volvo. Volvo on kuule imuroitu ja kuule puunattu, että Niilokki pääsee sitten perjantaina niin puhtaan Volvon kyytti. Näin nikkästi. Joo, tiellä on vähän
tutkimassa näitä kalapaikkoja, mitä rannalta on, niin tiellähän on, kato, ihan kunnon kuohut. Kyllähän jalokalaa tässä viihtys. Ja... Mutta tiellä mulla nyt on haakivehkeet vaan mukana, kun minä olen huviksen tässä koetellut haakkeen sitten rannalta vähän, mutta tässähän on sitten selvä, kun tuolta kun tullaan nuo kuohut tänne, niin tuolta, tuossa voisi olla semmonen, missä se ruppee raahottumaan, niin tuolla on semmonen potentiaalinen kuhapesääkin. Sitä minä en tuossa tiedä, että mikä on tämän järven kuhakanta, mutta tuota, siinä on ainakin semmonen potentiaalinen kuhapaikka tuolla. Sen voisi joskus käydä kopaasemassa. Kopaasemassa, että... Tänne kaunis on keväinen ilma, ei voi muuta sanoa, että... Kyllä passoo ihmisen olla. Nämä on ihan kävelymatkan päässä minusta, että tuota kotto, että... Tässä on vähän tutkinut. Silloin tällöin on vähän rannalta viskenyt tuota spintuppa, että... Sitä ei ikinä tiedä, missä se möllikkö, körmy saattaa levää olla otillaan tuolla jossain. Kytää tänne. Katellaan. Tästä tullutkin semmonen video, että tässä tullut niinku useampi pätkitty osa, että tuota editoituhan tätä sen kummasemmin on, vaan minä löin jokkaisen pätkän nyt yhteen, mitä minä olen tässä kuvannut, että tullua vähän niinku samaa videoa vähän sieltä sun tieltä. Niitähän tuli joskus paljon tehtyä, että silloin on hyvä tehdä kansan videoita, että tuota, mutta harvoin minä niistä niinku videoista kyllä niin sinällään leikkoo mitta pois, että tuota, kyllä niihin yleensä kaikki jääpi, mitä meikäläinen sanoo, että vittu, eikö niitä pätkimme, jos sinä tuota, tässä on niinku videolle puhuttu, niin mietteitä, niin ei niitä siltä pitäisi poiskaan ottaa. Mutta katsotaan, että mitä tätä löytyy, minkälaisia paikkoja. Tää kohta lähtee. Kyllä tosin sitten videon teko, että suohan teille immeisillekin katsottavata ja lapset on nyt niin mummolassa ja vaimo on ratsastamassa. Kaikki on vähän niinku harrastusten parissa. Minä on työ kautta harrastus, että mitenkä se nyt ottaa. Mutta äkkiä on ruvennut kyllä kesää painamaan, kevät pieleen, että tämä järvihän on tiellä ihan sulaa, että jos miettii, että minä olin 2 päivää sitten pilikillä vielä, niin nopeasti on niin kuin ruvennut tapahtumaan. Niin kuin niin, että tämä järvi on täysin sulaa, että meikäläinen on vielä. En tosin täällä ei tällä järvellä, mutta kuitenkin niin oli järvellä pilikillä vielä 2 päivää sitten. Tiellä näyttää tämmöiseltä. Mutta ei siinä mitään. Lopetellaan nämä pätkät tähän ja tuota. Saalista jos tulloo sitten, niin tuota kalastuskanavan puolelta, pottukarakalastajakanavan puolelta sitten löytyy sieltä sitten kalahommat. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Näyttää lukeva siinä, että kuoren virta.